Sydämeni on täynnä itkua ja naurua, kuljen kasteista polkua ja metsätähden töriä on takertunut varpaisiini, sopertelen huumaantuneena. Jumala, sinä olet hyvä. Ja puista varisee kasvoilleni pisaroita. Tuoksuvia, vihreitä ja kultaisia. Ajatukseni ovat pienet ja onnelliset kuin sinisiipi perhosen. Eikä sydämelläni ole enemmän kuin huolta, kuin oravan marjalla, joka kohottaa kukintonsa, kuin lapselliset sormet osoittamaan ihanaa aurinkoon. Thank you.